No niin, mitä se tämä meidän tanssiraamattu näyttää tältä päivältä? Tiistai, joka 31. päivä. Ja hitaita pitäisi mennä ja keskitason ryhmässä, eli alkeessa on menty jo pari kertaa. Ja katsotaan siitä, kun rytmityksiä on monenlaisia niin hitaisiin, niin mennään sillä, onko se nyt iskelmää tai rumpavoksia tai... No, on tai nimeä on näillä jutskin. Eli tehdään perusta alle, nop, nop, hidas, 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 ja nop, nop, hidas. Eli kuvio oli timanttikuvio. Kiitos! Kiitos!